Tällä pitkällä ja jännittävällä mässymatkallani mä olen yllättäen tavannut useammankin ulkomaalaisen tai henkilön, joka on ollut paljon ulkomailla. Ja ollaan puhuttu paljon suomalaisista versus ulkomaisista mässyistä. Ja asia, mikä tulee hirveän usein esiin, myöskin silloin, jos katsoo ihan vain YouTubesta pätkiä, missä ihmiset kokeilee ulkomaisia, tässä tapauksessa suomalaisia mässyjä, niin suomalainen suklaa on aina kovin suosittua. Ja sen sijaan amerikkalaista suklaata ei kauheasti pidetä arvossa. Joten tässä sitä nyt sitten on. Mitä amerikkalaisinta maitosuklaata, siis Hershey's on käsittääkseni samassa asemassa kuin täällä on Fazerin suklaa, että ainakin samantyyppisessä, että muutakin suklaata on, mutta tämä on se, mitä syödään. Ja siis luonnehdinta, minkä mä olen saanut, on kalenterisuklaa, joka on täällä huonossa maineessa. Mä en ole koskaan maistanut tätä, joten niin kuin yleisestikin tässä samalla, kun avaan pakkausta, niin jos joku ihmettelee, miksi mulla on pipo päässä, se johtuu siitä, että mulla on ollut tänään huono päivä. Mä haluan piiloutua, joten mun ratkaisu ei ole se, että mitä jos mä en tekisi tänään videota, vaan mä pidän pipoa päässä. Onko siinä jotain logiikkaa? Mutta tässä on siis, no, tässä on mitä voisi olettaa. Ja mä olen tässä koko ajan yrittänyt löytää, että mistä tää aukeaa. Näin. Hershey's! Se on varmasti kovin feministinen firma, koska se on Hershey's. Nyt minä syön. Tämä on aika miedon makusta, jos vertaa suomalaiseen. Mikä oli vähän yllätys, koska no niin, ne puhuu niissä, että suomalainen ei ole ihan näin makeata, ja se on totta, tää on lähempänä marabuun suklaata. Tämä on siis sokeria, wow, maitoa, suklaata, kyllä, tässä on mainittu suklaa ainesosana, kakao, voita, laktoosia, maitorasvaa, soija, lecithin, en tiedä, BGPR, emulsiointiainetta, vaniljaa ja keinotekoista makua. Ja soija, lecithini. En mä sanoisi, että tää on nyt ihan kuitenkaan kalenterisuklaan tasosta. Tää on lähempänä niinku marabuun suklaata, ehkä vähän rakeisempaa koostumukseltaan. Se on yksi asia, mistä mä oon kuullutkin paljon, että tää on paljon rakeisempaa kuin Fazerin suklaa, etenkin on tosi pehmeätä ja siloista, mutta ei pahaa. Itse asiassa tämä muistuttaa vähän tuota Brumberin sokeritonta suklaata maultaan. Ja sitten mä oon vaan seonnut ja kaikki maistuu samalta. Joo. Ei huonoa, mutta kyllä meikäläinen on parempaa.